Sarjakuvataiteilija Ville Ranta ja Rebekka Naatus, oikein hyvää itsenäisyyspäivää. Kiitos samoin. Millä mielellä tulette tänne Tampereelle juhlimaan itsenäisyyttä? No, jännityksellä. Ensimmäistä kertaa ollaan näissä juhlissa. Mielenkiinnolla. Mä toivon tapaamani mielenkiintoisia ihmisiä ennen kaikkea ehkäpä. Hirveän iloisella ja innokkaalla mielellä. Mitä odotatte eniten illan juhlalta? Musta on kiva, että täällä on konsertti ja musta on kiva, että täällä on tavallaan vähän niin kuin muuttunut se ohjelma. Tuntuu, että vaikka on ensikertalainen, niin on moni muukin, että sille on hauska tunnelma. No varmaan tuota mainittua ihmisiä, että on mielenkiintoista nähdä, että kehen täällä törmää. Mitä itsenäisyys merkitsee teille? Itsenäisyys on semmoinen monimutkainen asia. Enpä tiedä, onko sillä loppujen lopuksi muuta enää kuin kulttuurista merkitystä meille, että sillä on hienot saavutukset viime vuosisadan puolella, mutta onko sillä enää hirveästi käyttöä muuta kuin luovutettavana luonnonvarana, niin enpä oikein tiedä. Entäs teille? Se on sellainen tunnekysymys ennen kaikkea, että tunnejuttu. Tuossa lähellä kokoontuu tämmöiset kuokkavierasjuhlat, eli Tampereella kiekkovierasjuhlat, ja he ovat kritisoineet itsenäisyyspäivän juhlia siitä, että tässä tuotetaan tämmöistä valheellista yhtenäisyyttä, kun tosiasiassa Suomi on jakautunut. Mitä olet mieltä tästä ajatuksesta, Ville Ranta? Niin sanoivat, että siellä rikkaat juhlivat, mutta en usko, että täällä on kovin paljon niitä rikkaita. Ehkä niitä pitäisi saada tänne enemmän, että saataisiin sitten enemmän ytyä myös varjobileisiin. Mutta sehän on hyvä, että on varjobileet ja bileet. Eihän tämä tilanne nyt kovinkaan huono ole. Itse kannatan itsenäisyyspäivän presidentin vastaanottoa oikein lämpimästi. Minusta se on hauska, mutta olen myöskin tuota varjobileiden kannalla. Selvä. Oikein mukavaa itsenäisyyspäivän juhlaa teille. Joo, kiitos. Kiitoksia. Kiitos.